heti mitään kovin ihmeellistä tehdä. Voiko musta pelata tornia C8 ja lähetin jostain kaaren? Niin, jossain vaiheessa pakko tehdä, mutta mieluummin hän olisi ensimmäinen daamin poissa, pystyisi tornin F8. Niin, joo, se uhkaisi selviä. Niin. Ja ideana just toi, että tullaan tornilla aikaisesti. Mun mielestä mustan asema tuntuu aika hyvältä. Joo. Tämä on toi A5-siirto niin kuin tietokoneen suosittelema siirto. Ja kenki suunnilleen tasaa se, mutta musta on ihan hyvä. Kaikki lampulat saa esimerkiksi ensin sieltä. Tosin on eikä palkella, että huoneen lampuilta on. No tuota, musta pelasi... Miten se lyö nyt ton hevosen pois? Se lyö hevosen pois, joo. Se lyö hepokatin pois. Joo, pelasin lähettiä 4. Koska nyt lähettiin F3 ja jotenkin voi missä tapauksessa sallia. Valtti pelasi ratsu E5. Siellä vaihdettiin ihmiskuppeet. Ja tuota, musta pelasi Daami H4. Ei, Daami H4. Uhka F2, julmasti. Ja F3 on käytännössä pakko siirto. Lähti F5. Ja nyt sydänstruktuuri on nyt semmoinen, että mustan Daamin sivustoa sotilasenemmistö ei käytännössä merkitse yhtään mitään, koska sieltä ei todellakaan läpi tullut. Sen sijaan valkea voi kuningassivustolla pelaamalla G4, F4 ja F5 tulon läpi. Joten tätä mustan täytyy varoa. Nyt en muista mitä oli seuraava siirto. Nyt viimeiset pari siirtoa taisi mennä myös vähän väärin. Tämä asema on jostain syystä tämä. Se lähetti ja mieli ei puhu siinä asemassa. Ja tuli lähti G6. No.
Tässä on nyt jotkut siirrot on nyt mennyt vähän väärässä järjestyksessä, mutta joka tapauksessa tähän asemaan päädyin. Ja erilliset kommentit pitävät edelleen paikkaansa. Valkean etu on pieni, mutta sielläpä. Koska näillä neljällä mustalla sotilolla ei voi tehdä käytössä yhtään mitään, sen sijaan kunnossa sotilolla voi ehkä tehdä jotain. Ja joo, se meni näin. Ja nyt se F3 tulee. Ei ole edes. Nyt kysymys on se, että minkä takia valtio ei nyt sitten pelaa heti mieleen. Ja sitten päällä heti päälle F4. Tiger Kelp taas antaa tällaisen muunnomaan, että jos tulisi vieminen heti, väliaikainen kiinnitys vie 6. Ja 2. Ja heti elma on vielä 6. Ja koska nyt se F4 on pelattu muuten mustatella H5, jonka jälkeen ei ja niin täällä on tämmöinen nappulasa. Täällä lähti E2 ja G6. No nyt se ei kuningas G3. No, tuskin siinä on eroa. No, niin on. Mutta pelaa lähti D2 ja sitten. Joo, toi G6. Päätikö oikein tuosta läpi millään sitten enää? Tuossa on ihminen blokki kuitenkin. Epiitä ei oikein pääse tekemään. Niin. Näin ollen Kasser aloitti kuningasluvun 2, joka nyt kyllä ilman muuta uhkaa tuota mieleä. Jos se hienää tulisi, niin musta vastaisi välittömästi H5, mikä estää sen F4. Näin paljon tässä seurassa aika pitkä sarja edessä tosiaan manöövereitä.
Damia 5, torni F2. Ja nyt tuli Daami B1. Muistan ihmetellinen tätä siirtoa pienen aikana. Että miksei nyt voi tulla B4, mutta siinä tulee se sama H5. Tuli tori B2. Dami pausi F5. Musta lähtee juoksemaan kunnolla tuonne dammisuustoon. Tuli loistava idea. Ja dammiseen on. Tää on nyt vaan edes takaisin pelaamista, ei tässä ole mitään. Ei näissä sielossa ole mitään sisältöä. Mikä Harri tuossa niin loistava otus kuninkaan matkissa? Kerro. Harri ei kuulu kysymys. Mitä? Mikä harjoitus on niin loistava toi kuninkaan marssi? Kun peliä eteenpäin, niin huomaan. Niin loppuluvuksi. Niin. Nämähän oli nyt sitten aika paljon siirtoja jo. Tämä on nyt 34 siirto vai joo. Tässä on vain yksinkertaisesti pelottu edes takaisin kasemassa. Edes takaisin harjattiin. Kasemassa. Niin. Ja tori tuli F2, kun se 8 vielä ehkä tulla. Dami D4, Dami D6. Sekin on aika tyhjä siirto. Anteeksi, tämä on ehtinyt jo tapahtua jossain vaiheessa. Eli tuli Daumikin ruusi tässä vaiheessa. Nyt siis, jos valkoinen edelleen passaa, niin musta pelaa H5 G4. Ja sitten ei ole ainakaan valkealla mahdollisuuksia yrittää yhtään mitään. On epäselvää, että onko mustallakaan, mutta ei ainakaan valkealla. Joten nyt on G4. Joka oli varmaan tyhmä siirto. Se saattoi olla tyhmä siirto, mutta se saattoi. Mutta sillä oli kyllä. No, käytännön merkityksensä. Siis. H5 ja Dami G2 uhkaa tuota D5 sotilasta. Tää puoli siinä on. Musta ei joutu suojaamaan sen torin G7. Mutta toisaalta nyt tietysti myöhemmin tapahtuva diina- ja sotilaanuhraus on erittäin vaarallinen. Lähetti tulee D5 ja sen jälkeen valkea kuningas on innoittavassa tilanteessa. Jatkuu kuningas G3, ja toisaalta mustakaan ei nyt sitten mitään sen kummempaa. Kyllä se H-linja on avautumassa, että sieltä jotain voisi tulla. Tämä on viimeinen siirto ennen ajantarkistus torin G8. H-linja on avautumassa. Toisaalta niin kauan kun valtio voi pelata torni H2, niin siinä suurta ongelmaa tosiaan on, että jos toisin sanoen pelaa vain lähetin D4 ja estää sen
DNA sotilaan uhrauksen ja lähden voi D5, sitten tuohon H2 ja sitten vaan puolustaa. Niin tuskin suurta ongelmaa siinä. Mutta sen sijaan katseenpaus kuitenkin ei kaksi, oli paha virhe juuri tuonne. Tuon sotilauhraisen pakki, joka sen karjatkin ensin vaihtoi täällä ja sitten toisen siihen eli. Sotilaalaista on kyllä moitittu, että tämä on ihan kuusi, jos kuvaa. Joo, sellaista muistokuvaa. Kuninkaan on pakko juosta sitten tänne tuolla. Alas. Musta uhkaa torni H8 ja sitten ikäviä asioita. Mutta musta uhkaa myös siitä, että DNA edelleen. Tärkeää on myös, että lähetellään CNR-ruutu. Siis ei ole huono siirto toi DNA, mutta jälkeen sanotaan, että tuo Tammikon puistossa on vielä vaan ikävä. Se olisi saattanut olla vielä ikävämpi. Mitään selvää voittoa ei käsittääkseni ole osoitettu, mutta hyvin ikäviä muunnelmia valtion tarvitaan. Tämä on hyvin huonoinen siirto.